Elmeri Eronen, seisota Auralaakson koululla, teikäläisen vanhan opiaohjon pihalla. Millaisia muistoja tulee mieleen? No, en mä viitti alkaa luettele kaikki muistoja täällä, mutta joka välitunti ollaan pelattu tuossa takana olevalla pihalla, että on kyllä hienoja muistoja tulee mieleen. Tuossa varmaan muistoja tuli mieleen, kun pääsit näkemään vanhoja luokkakuvia, opettajat näytti niitä sulle. Onko nuori herra Elmeri Eronen paljon muuttunut noista päivistä? No kyllä aika paljon tullut muututtu, että en melkein itsekään tunnistanut itseäni niistä kuvista, mutta kyllä sitten kun katsoisi vähän tarkemmin, niin kyllä se samat piirteet on. Ollaan teemalla kiusaaminen ei tepsi ikinä liikkeellä. Miten tärkeäksi koet sen? Mun mielestä se on tosi tärkeää, että saadaan tuodaan esimerkkiä kouluille siitä, että kiusaamista kuitenkin nähdään todella paljon joka koulussa ja myös harrastuksissa, että hieno homma, että tullaan tänne näin kertomaan asiasta.